Hei, me ollaan Annukka ja Tommi Suompää, Harivallan helluntai-seurakunnan pastoripariskunta. Tänään tällä videolla me pohdimme kysymystä, ylistäisinkö Jumalaa? Ylistyksen ytimessä on ihmisen ja Jumalan välinen läheinen rakkaussuhde. Jumalan ylistäminen on Jumalan hyvyyden kunnioittamista, kuuluttamista, juhlimista ja hengellistä sotimista. Se on meidän etuoikeutemme. Tässä videossa haluamme innostaa sinua Jumalan ylistämiseen ja kerromme Raamatusta löytyviä ylistyksen perusteita, tapoja ja vaikutuksia. Psalmissa 100 ja jakeissa 4-5 sanotaan: tulkaa hänen portteihinsa kiittäen, hänen esipihoihinsa ylistäen. Kiittäkää häntä, ylistäkää hänen nimeään, sillä Herra on hyvä. Hänen armonsa pysyy ikuisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Toinen käännös sanoo, käykää kiittäen sisään hänen porteistaan. Askeleita Jumalan ylistykseen ovat kiitollisuuden asenne ja sen pukeminen sanoiksi jokapäiväisessä elämässämme. Askel kohti Jumalaa on tärkeä, mutta tärkeä on myös asenne, jolla lähestymme häntä. Jumala kutsuu ja kehottaa tulkaa ja kertoo myös miten kiittää. Amplified-käännös sanoo lukemamme psalmin 100, jakeen 4, ole kiitollinen ja sano se hänelle. On tärkeää ja oikein olla kiitollinen, mutta myös tärkeää sanoa se Jumalalle. Kiitos käynnistää ikään kuin sisimpämme moottorin käyntiin, testaa, onko se näin. Joka löytää kiitoksen, tietää löytäneensä jalokiven, josta ei enää halua luopua. Kun luemme Raamatun läpi, huomaamme, että Daavidilla, Paavalilla ja muilla Jumalan sotureilla oli kiitollinen asenne, joka ei pohjautunut elämän olosuhteisiin. Me on Tommin kanssa opeteltu ja edelleen opetellaan kiitollisuuden osoittamista Jumalalle ja Jumalan ylistystä. Me on huomattu, että se vapauttaa, rohkaisee, se antaa uutta intoa ja voimaa. Tässä hiljattain yhtenä päivänä meidän perheessä oli elämää suurempi, kipeä, meille ihmisille mahdoton asia pöydällä. Ja mä päätin alkaa kiittämään ja ylistämään Jumalaa. Ja mä huomasin, että mikä valtava voima ja Jumalan läsnäolo virtasikaan omaan sisimpään niistä vaikeuksista huolimatta. Miksi ylistämme Jumalaa? Ensimmäinen syy ylistää on, että Jumala ansaitsee ylistyksemme. Ilmestyskirjassa sen luvussa 4 jakeessa 11 on kirjoitettu: sinä, meidän Herramme ja Jumalamme, olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja voiman. Sillä sinä olet luonut kaiken. Sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. Psalmissa 150 jakeessa 6 sanotaan, kaikki joissa on henki, ylistäkää Herraa, halleluja. Sana halleluja koostuu hebrean kielen sanoista halal, ylistää, yah, Herraa. Koin sanoa sinulle, joka olet miettinyt, että mikä on sinun päätehtäväsi Jumalan palvelijana. Sinut on kutsuttu ylistyksen johtajaksi ja se on juuri se päätehtäväsi. Toinen syy ylistää Jumalaa on, että Jumala on pelastaja. Ilmestyskirjan 5. luvussa, jakeissa 12 ja 13 sanotaan, karitsa,
joka on teurastettu, on arvollinen saamaan ylistyksen hänelle, joka istuu valtaistuimella, ja karitsalle ylistys aina ja iankaikkisesti. Karitsa, Jumalan poika, Jeesus Kristus teurastettiin meidän syntiemme tähden. Hän pelasti meidät maksain kalliin hinnan omalla verellä. Ja tänäänkin, kun tunnustamme syntimme, hylkäämme ne ja annamme Jeesuksen tulla elämämme Herraksi, me saamme omistaa armon ja saamme ylistää luojaa ja lunastajaa. Kolmas syy ylistää on, koska Raamattu kehottaa ylistämään. Jumala, jota palvomme, on puhtaasti hyvä. Psalmissa 106 jakeessa 1 sanotaan, halleluja, kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä ja hänen armonsa pysyy ikuisesti. Ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan asti löydämme monia Raamatun kohtia, joissa ihmistä, seurakuntaa ja luomakuntaa kutsutaan ylistykseen, tai joissa näemme sen tapahtuvan käytännössä. Jumalan hyvyys on tosiasia, tämänhetkisistä olosuhteistamme riippumatta. Ei suostuta valheiden verkkoon. Meillä on aina aihetta ylistää, kiittää suurta Jumalaa. No miten sitten ylistämme Jumalaa käytännössä? Me on löydetty Raamatusta 9 erilaista tapaa. Ensimmäinen tapa ylistää on käsien taputtaminen. Psalmissa 47 jakeessa 2 sanotaan, taputtakaa käsiänne kaikki kansat, kohottakaa riemuhuuto Jumalalle. Tässä ei sanota, taputtakaa käsiänne kaikki muut kuin suomalaiset. Tämä koskee myös meitä jäyhiä suomalaisia, meidänkin kansaamme. Me voimme taputtaa käsiämme laulun aikana tai antamalla aplodeja suosion osoitustamme Jumalalle. Toinen tapa ylistää on antaa riemuhuuto Jumalalle. Samaisessa psalmin kohdassa, siis siinä psalmissa 47 jakeissa 2, taputtakaa käsiänne kaikki kansat, kohottakaa riemuhuuto Jumalalle. Kun katsotaan urheilukisojen yleisöä, huomaamme, että heitä ei tarvitse rohkaista kotijoukkueen tehdessä maalin taputtamaan käsiään tai riemuhuutoa. Eikö paljon enemmän Jumalamme ansaitse riemuhuutomme? Raamatussa on paljon esimerkkejä tästä. Muistuu mieleeni yksi aamurukouskokous, kun jostain syystä olin yksin seurakunnan toimistossa. Siinä seurakunnassa tehtiin jotain remonttia. Koin hetkessä valtavan Jumalan pyhyyden ja näillä suurilla äänivaroillani, joita Jumala on minulle suonut, aloin riemuhuutoon Jumalan kunniaksi. Se tuli siinä yksin ollessani aivan spontaanisti. Jumalan henki valtasi mun sisimpäni. Onkin ihan hyvä välillä kysyä itseltään, koska viimeksi annoin riemuhuudon Jumalalleni. Kolmas tapa ylistää Jumalaa on laulaa hänelle. Psalmissa 47 jakeissa 7 ja 8 sanotaan, laulakaa ylistystä Jumalalle. Laulakaa. Laulakaa ylistystä kuninkaallemme. Laulakaa. Jumala on koko maan kuningas. Laulakaa hänelle psalmi. Näinkin aikoina voimme laulaa omissa kodeissamme Herrallemme. Esim. YouTubesta löytyy paljon hyviä, upeita lauluja, joiden avulla voimme laulaa ylistystä Herralle. Raamatun ensimmäinen laulu löytyy jo sen toisesta kirjasta. Ja on mielenkiintoista huomata, että se on ylistyslaulu. Samoin on myös Raamatun viimeinen laulu,
joka löytyy ilmestyskirjasta sen luvusta 15 jakeesta 2-4. Luetaan nyt se ensimmäinen. Eli sieltä toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 15 jakeet 1-2. Silloin Mooses ja israelilaiset lauloivat Herralle tämän laulun. Minä laulan Herralle, sillä hän on ylen korkea. Hevoset ja miehet hän mereen syöksi. Herra on minun voimani ja ylistyslauluni. Hän tuli minulle pelastukseksi. Hän on minun Jumalani ja hänen kunniaansa minä julistan. Hän on isän Jumala ja häntä minä korotan. Kolossalaiskirjeen 3. luvussa jakeissa 16 ja 17 sanotaan, runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toisianne kaikella viisaudella, psalmein, kiitosvirsin ja hengellisin lauluin, laulaen kiitollisina sydämessänne Jumalalle. Mitä teettekin? Sanoin tai teoin, tehkää kaikki Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Tässä ei sanota, että laulakaa ja soittakaa sydämestänne Jumalasta, ei, vaan Jumalalle. Tässä määritellään suunta, Herra ja laatu sydämen pohjasta. Olemme saaneet Tomikin kanssa olla tilaisuuksissa, joissa tätä on eletty todeksi. Taivas on tullut lähelle ja on tuntunut siltä, että enkelitkin yhtyvät pyhien lauluun. Ajattelemme, että mikä laulu ja musiikki maan päällä, vaikka sillä on tärkeä oma paikkansa, ei voi korvata Jumalan kansan voideltua ylistystä. Neljäntenä tapana ylistää Jumalaa on käsien kohottaminen. Psalmissa 134 jakeessa 1 ja 2 sanotaan matkalaulu. Kiittäkää Herraa, kaikki te Herran palvelijat, jotka öisin seisotte Herran huoneessa. Kohottakaa kätenne pyhäkössä ja kiittäkää Herraa. Kuten aiemmin totesimme, kaksi tapaa käyttää käsiämme ylistyksessä on taputtamalla musiikin tahdissa ja antamalla aplodit. Kolmas tavoista on osoittaa kiitosta ja ylistystä ja palvontaa kädet Jumalalle kohottaen. Koen sanoa sinulle, joka olet arkailut nostaa käsiesi ylös Jumalan kunniaksi. Nyt on hyvä aika harjoitella sitä kotioloissa ollessasi kahden Jumalasi kanssa. Uskomme, että käsien kohottaminen viestii useasta eri asiasta. Pienen lapsen tavoin kohottamalla käteemme sanomme Jumalalle, Isä, haluan olla lähellä sinua, haluan kokea rakkautesi, haluan, että otat syliisi ja hoidat minua rakkaudellasi. Käsien kohottamiseen, kuten kaikkiin muihinkin ilmaisuihin, liittyy Jumalan siunaus, josta jäämme paitsi, jos emme toimi sen mukaan. Viides tapa ylistää Jumalaa on seisominen. Ja samaisessa psalmin kohdassahan sanotaan siellä psalmissa 134, jakeet 1-2, matkalaulu. Kiittäkää Herraa, kaikki te Herran palvelijat, jotka öisin seisotte Herran huoneessa. Kohottakaa kätenne pyhäkössä ja kiittäkää Herraa. Kun David antoi ohjeita temppelipalvelusta varten, leeviläisille annettiin seuraavat ohjeet. Ensimmäisessä aikakirjassa, sen luvussa 23 jakeessa 30 on sanottu, heidän tuli seisoa joka aamu kiittämässä ja ylistämässä Herraa, samoin joka ilta. Kuninkaallisena papistona meillä on aivan sama oikeus, sama etuoikeus, kun olemme antaneet elämämme Jeesukselle.
Enkeli taivaan laulun viimeisen säkeistön aikana me yleensä nousemme Jumalaa kunnioittain seisomaan. Tätä Jumalan kunniaksi nousemista voisimme harjoittaa useamminkin osoittain näin ylistyksemme Herrallemme. Saatat kysyä, onko pakko seisoa, taputtaa, laulaa, ruveta riemuhuutoon ja niin edelleen. Voimme vapauttaa sinut. Ei ole pakko. Mutta toisaalta, kun mietimme rakastunutta paria, niin he ei kysy, tarviiko pussata ja halata. He tekevät sen luonnostaan. Jeesukseen rakastunut ihminen tekee luonnostaan monia näitä asioita vapaudesta käsin. Kyse ei ole mekaanisesta toteuttamisesta, vaan elämästä, joka virtaa sisimmästä sydämestä kuin vesi. Kuudes tapa ylistää Jumalaa on polvistuminen. Psalmissa 95 jakeessa 6 sanotaan, tulkaa, palvokaamme häntä, kumartukaamme ja polvistukaamme Herran luojamme eteen. Samassa luvussa mainitaan iloinen laulu, riemuhuuto sekä kutsu palvoa Herraa polvistuen. Seitsemäs tapa ylistää Herraa on tanssiminen. Psalmissa 150 jakeessa 4 on kirjoitettu, ylistäkää häntä tanssien ja rumpua lyöden, ylistäkää häntä luuttua ja huilua soittain. Tässä puhutaan Jumalan edessä tapahtuvasta, puhtaasta, pyhästä ja kokonaisvaltaisesta tanssista, johon Herra meitä kutsuu. Kahdeksas tapa ylistää Jumalaa on soittaminen. Psalmissa 150 sen jakeissa 3-5 on näin kirjoitettu. Ylistäkää häntä pasunan puhaltaen, ylistäkää häntä harppua ja lyyraa soittain. Ylistäkää häntä rumpua lyöden ja karkeloiden. Ylistäkää häntä kielisoittimilla ja huiluilla. Ylistäkää häntä helisevillä symbaaleilla, ylistäkää häntä kumisevilla symbaaleilla. Oli instrumentti, musiikki ja tyylilaji, mikä tahansa, Jumalan kunniaksi soitettuna se pääsee elementtiinsä. Kerran olin tilanteessa, kun eräs mies, Jumalalle antautunut Jumalan palvelija, soitti rumpusoolon Jumalalle. Harvoin olen kokenut hengessäni jotain niin voimakasta. Siinä oli voima. Yhdeksäntenä tapana ylistää Jumala on puhuminen tai lausuminen. Psalmissa 119 jakeessa 164 on kirjoitettu, seitsemästi päivässä minä ylistän sinun vanhuskaiden tuomioittesi tähden. Mulla itsellä on sellainen tapa, että mä pitkin päivää kotonani sanon, Jeesus, sä oot niin ihana. Ja välillä Tommi huutaa toisesta huoneesta, niin onkin. Raamatussa kerrotaan, miten on vakavaa arvostella toisen tapaa ylistää Jumalaa. Muistamme, kuinka Daavidin vaimo Miikkan arvosteli miehensä ylistämistä ja ei saanut tämän tähden lasta. Ollaan aralla mielellä tässä asiassa. Mitä sitten tapahtuu Raamatun mukaan, kun me ylistämme Jumalaa? Mahtavia asioita tuon esiin ja kerron Raamatun kohdan, jonka voit sitten kotonasi omasta Raamatustasi katsoa ja lukea. Koemme Jumalan läsnäolon todellisuuden. Psalmi 22:4. Profetaalinen henki lankeaa. Toinen kuningasten kirja luku 3, jakeet 15 ja 16. Koemme Jumalan parantavan läsnäolon. Psalmi 147, jakeet 1-3. Pahat henget väistyvät.
Ensimmäinen Samuelin kirje 16. luku jae 23. Masennus vaihtuu iloon. Jesaja 61 jae 1-3. Muurit kaatuvat. Joosuan kirja luku 6 jae 20. Mahdottomat tilanteet kääntyvät. Toinen aikakirja 20 jae 22. Jumalan kirkkaus ilmestyy ja me muutumme. Toinen Mooseksen kirja 40. luku jae 34-35. Tänään olemme halunneet innostaa sinua ylistämään Jumalaa. Tapoja Raamatusta löytyy monia. Käsien taputtaminen, riemuhuuto, laulaminen, käsien kohottaminen, seisominen, polvistuminen, tanssiminen, soittaminen, puhuminen ja lausuminen Jumalalle. Kaikki tämä rakkaudesta Jeesukseen. Lopetamme tänään puheemme laulun sanoin. Kaikki kansat, kaikki kielet, kaikki heimot, ylistäkää Jumalaa. Ja nyt saamme ylistää yhdessä. Sinäkin, joka mietit, elämässäsi on niin vaikeaa, että sinä et voi ylistää. Se ei olisi sopivaa. Jumalan sana vakuuttaa, se on sopivaa. Jumala ansaitsee aina ylistyksemme. Jeesus, me kiitämme sinua, me ylistämme sinua, me korotamme sinun herruutta. Sinä kuninkaiden kuningas, sinä hyvä paimen, sinä vapahtaja, pelastaja, parantaja. Kiitos Jeesus, että sinä syntiemme sovittaja. Kiitos sinun verestä. Me ylistämme sinua, me kunnioitamme sinua. Me iloitaan siitä, että me saadaan olla etuoikeutettuja, että me saamme ilman, että kukaan meitä pidättää tässä hetkessä palvoa sinua, osoittaa sinulle meidän rakkautemme. Kiitos, että sinä olet rakastava Jumala Jeesuksen veressä. Kiitos Jeesus, sinä olet niin ihana. Me haluamme todella ihailla sinua tässä yhdessä. Kuinka suuri sinä olet, kuinka pyhä sinä olet, kuinka uskollinen, armollinen sinä olet. Ylistäköön sinua taivaat, maa ja meret ja kaikki, mitä niissä liikkuu. Aamen. Jumalan läsnäoloa enentyvässä määrin tahdomme toivottaa sinun elämääsi. Siunausta. Siunausta sinulle.